menee. Rotten Epic. Se olisi. Tee se itse. Dynafiti yläsolki. Vuoren rinteellä temppu. Ihan hyvä. Sitten 5x5. 5x5 laittaa aina varmista treeni. Mites? Onko helppoa? Ei oo heille. Motivaatio 240x5, kun 4,5 kilsaa tultu. Tuolla on auto. Jossain tuolla. 4,5 kilsaa ja mitä, 3,5 tuntia. Tässä on siivu, mitä lasketaan. Joku saattaa sanoa, että onko tuossa pojat mitään järkeä. Voi vittu sun kanssa, Stabs. Heti tuli lumivyöry. On kyllä semmoista säissä. Kisää ja kärpäsit ja pirhusit. Perkele. Jumalauta. Jep, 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 jep. Mikä sun on jäänöinen? Kun et enää hiihteile mettässä. Siinä on iso kivi. Ei anneta sinne häiritä. On kyllä ehkä vähän semmonen Zero Fox kiven. Tapsallakin on siinä kumpareikko. Muista pitää paino edessä. Toi toinen skini on kyllä aika... Seikkailuhiihtoekskursio jatkuu ja seuraavana ohjelmassa virran ylitys. Hyi helvetti! Vienosti kyllä pelottaa. Näin. Tippaas nyt. No ei tullut mitään. Kaikki on imetynyt. Mitäs tänne? Mitäs sieltä? No niin.